Perusperiaatteet. Miten elää tervettä? Sinun täytyy ottaa myönteinen asenne elämään ja sen ongelmiin. Uiminen päivittäin puhdistaa kuolleet solut, myrkkyjä ja avaa ihohuokoset. Vapaus stressiä, joka on pahin vihollinen terveydelle. Pese kädet useita kertoja päivässä. Varsinkin kun olet julkisesti. Nukkua välillä 6 ja 8 tuntia vuorokaudessa. Syödä mahdollisimman luonnollinen. Vihannekset, jyviä, hedelmiä, siipi, karja ja pieni punainen. Paeta tyydyttyneitä rasvoja. Hiilihydraatteja, kolesteroli, sokeri. Suola ja kovetettua rasvaa. Olemme sitä, mitä syömme. Tupakointi. Ei huumeita ja vain vähän alkoholia. Liikunta, varsinkin kävely. Pyöräily ja uinti. Välisen tasapainon ylläpitäminen sosiaalisen, hengellisen, henkisen ja fyysisen. Nauraa on paras lääke kaikkiin sairauksiin on olemassa ja se on maksuton. Rakastan elämää ja hoitaa kehoa. Onnea ja nauti terveellistä elämää.